Joo, terve. Omenapuukko on leikattu, niin täällä on Koukkujärvellä sitten tilaa heittää risua tuosta kuljetuksesta eri maksuina sopimuksen mukaan. Täällä on myös palvelua gmail.com ja homma hoituu. Vieressä nyt on haiseva diiseli, mutta niin se siinä putputtaa. Mutta jatketaan hommia, eli heitetään tuonne kasaan ja moro ja molskit talonmiespalvelu@gmail.com. Ottakaa yhteyttä. Se on moro.